Hei, mä tulin tuomaan pienen tupantuliaislahjan. Moi. Voitko jäädä tänne hetkeksi aikaa? Ilman muuta. Vai sopiiko asunnon omistajalle? Totta kai. Joku yritti ajaa mun jo serkein päältä. Mitä? Ootko sä kunnossa? Joo. En tiedä. Kukaan ei usko mua. Usko mitä? Joku haluaa tappaa mut. No kiva, että sul pyyhkii hyvin. Niin, pyyhkii. Kerro. Hei, älä karkaa, yhtiökumppani. Anteeksi. Sä omistat Amandasta 50% ja mä omistan toisen puolen. Mun muistaakseni Helena on Amandan toinen omistaja. Höpö. Me tiedetään molemmat, miten asianlaita on, joten ei vitsitä teeskennellä. Mä kävin Helenankin kanssa asiasta avoimen keskustelun. Sä et ole niin vahva, kun sä luulet. Mä en aio alistua sun tahtoos. Pidä mielessä. Hui alkoi pelottaa. Kaikenlaisille törpöille sitä annetaan ajokortti. Niinpä. Hei, sori, tää on töistä, mun on pakko vastata. Halo? Tämä oli sulle selvästi aika kova paikka. No eikö sulla olisi, jos joku yrittäisi tahalle ajaa sun päältä? Mun täytyy lähteä Ouluun selvittämään yksi työasia. Pärjäätkö sä täällä? Joo. Sä voit soittaa mulle milloin vaan, vaikka keskellä yötä. Mä voisin järjestää sulle keskusteluajan psykiatrin kanssa. Olisi ehkä hyvä, että sä puhuisit noista sun peloista. Ettei sulle vaan jää semmoista oloa, että joku vainoaa sua. No mulla ei ole ollut tällaisia ajatuksia ennen kuin nyt. Ei mikään ihme, että susta tuntuu siltä tommosen järkytyksen jälkeen. Mutta sun pitää muistaa, että se oli onnettomuus. Eli te ootte sitä mieltä, että se oli vahinko tai joku rattijuoppa. Että mä kuvittelen kaiken. Lääkärihän puhui sulle siitä, miten kaikki voi aluksi tuntua pelottavalta. Onneksi mulla on teidät. Pysyn edes vähän järjissäni, kun te ootte auttamassa. Siis mä en ois kyllä ikinä uskonut, että Jiri palkkaa Janne uudestaan duuniin. Mä uskoin. Janne aloittaa jo tänään. Siis mitä sä sit niinku sanoit Jirille? Sain sen tajumaan, että menneet on menneitä. Aika hyvin. Niin sä otat sama kuin mä. Joo, eli 2 tommoista viidakon yllätystä. Joo. Kiitos. Sinä, olkaa hyvä. Kiitti. Niin sua ei vissiin sit haittaa se, että Janne touhuu Alissan kanssa saman katon alla. Siis tarkoittaa sitä, että Alissa nyt sattuu asumaan siellä. Se nainen on Jannelle nykyään pelkkää ilmaa. Ja eiköhän Jiri laita Jannen paiskiin töitä niin hikihatussa, ettei se ei vilkaise ympärilleen. No, miltä se näyttää? Sä oot täällä asiakkaita varten, et missään muotinäytöksessä. Just asiakkaita varten mun pitääkin näyttää hyvältä. Toivottavasti maistuu. Maistuu kyllä, kiitos. Toikin tulee ihan salee uudestaan, ei ehkä ruoan takia, mutta silmän ruoan. Just. Mä voisin opettaa sulle tän varausjärjestelmän, niin saat päivystää tässä illan. Okei. Mut huomenna mä voisin varmaan mennä jo tonne keittiön puolelle. Mä määrään täällä tehtävät. Päällikkö. Mut kiitti vielä, kun otit mut tänne duuniin. Yksikin tappelun myöhästyminen tai muu sekoilu, niin sä lennät pihalle täältä. Ymmärretty? Vaaditaanko pari sanaa? Sä varmaan näet, että mulla on tässä perehdytys kesken. Kyllä sä voit mennä. Kyllä mä opin nää itsenäisestikin. Joo, ei onnistu. Sä kaadat koko järjestelmän. No, mähän voin kouluttaa Janne. Kiitos. Ongelma ratkaistu, joten
Okei, eli lähdetään varmaan liikkeelle siitä, että sä et tiedä mistään mitään. Ja mistäköhän sä tietäisit näistä jutuista yhtään mitään? Voi höpönassa, kun mä oon täällä töissä. It was very mysterious as the story goes. As I recall, the window from which he fell was never closed following the accident. That's kind of weird. Anyway, the child's mother never recovered from the loss, nor did she ever leave the house again. Years later, she passed. Mulla ei ole mitään kerrottavaa. No se on hyvä se. Ai sä? Mäkin jo täysin kyllästynyt siihen Eerikäiseen. Olisi siellä ollut pitkä päivä. Et arvaakaan. Aki kävi täällä. Just. No mitäs se? Ilkkui. Järjestäneensä mut tänne. Jumalauta, se jätkä saa kohta niin selkäänsä. Ei kannata. Aki junailisi senkin edukseen. Eikä se täältä ihan ehinnahoin lähtenyt. Joo, pistit sä sitä sitten pataa. Jotain sinne päin. Ja te ette tee mitään hätiköityä. Meidät sä antaa sen mellastaa ihan mielimäärä. Itse istut täällä syytettynä ja kohta muuten kiven sisässä. Aki saa vastata teoistaan. Täytyy vaan selvittää ensin, että mitä se aikoo. Mä en juo työaikana. Eikä kannattaisi niin, että olisi niin kireä. Mä tiedän, että sä järjestit Karin ja Helenan vaikeuksia. Mähän sanoin, että ei mun kanssa kannata pelleillä. No, mä nyt otan joka tapauksessa pienet. Yrityskaupoille. Mitä sä ajattelit ostaa? Sun osuuden Amandasta.